niin, lähdetään katsomaan sit minkälaisia pottapäitä täältä löytyy, niin Hallis, hei! Siellä pukukopissa tuoksuu jännälle. Hei, siellä tuoksuu ihan meidän kanalalle. Täällä on joku tällainen pahemman näköinen portsari, joo. Nyt on hyvin pukeutunut kaveri. Onks tää Bossin taksi? Ei, kyllä tää on Dressmanista. Jatketaan matkaa vaan. Tulin kertomaan teille pelirakennustekniikasta. Eli tämähän on yksinkertainen peli, kun laitetaan ukkelit rasiaan ja vähän ravistellaan. Mä oon kateellinen teille kaikille. Teillä on missivaimot kaikille. Teillä on tänään vastuksena bluesi. Mulla se on kotona Kerttu. Tuntuu, että siellä oli tapahtunut jonkinasteinen kosteusvaurio, mutta pelimies sen tietää, että kun kerran pääsee paikat kostumaan, niin sitä enää kuivaksaa. Ollaanko sinulle ystävällisiä? Kyllä kaikki on ihan ystävällisiä, ei siellä mitään. Oikein hyvää matsia ja sutkin oli kiva nähdä. Saattaa olla, että oot viimeistä päivää duunissa tänään. Katsotaan mitkä on tulokset. Ja no niin, ei muuta kuin hyvät pelit vaan ja pannaan homma pakettiin. Siellä oli se tosi nuori pelaaja, jonka hanska haisi vähän meidän kotikanalalle. Se oli 20-vuotias se poika. Joo. Se on, kato näissä jääkiekkohommissa, niillä on ne hanskat, kun ne on kovia hakkaa hanskaa, niin tuohon mun... Jää siellä lepäilemään, niin minä jututan noita cheerleadereita. No niin, ei muuta kuin takkia pois päältä. Ja minä on nyt, niin cheerleaderit, niin kiinnittänyt omaan virmaani, että ne on viimeistä päivää tänään täällä töissä ja huomenna alkaa sitten Harjan kanssa virmassa touhuja. Jos olette miettineet, että missä ne jääkiekon pelaajat, niin pitää ne missivaimonsa aina sillä aikaa. Ne on täällä loossissa, ne on laitettu tänne, niin kuin Muna sanoo, niin kanahäkkiin. Yksi niistä silitti minun päätä. Se oli kiva, kun ne kerättiin minun ympärille ja otettiin kuvia. Niin, no onhan se aina. Kyllähän siinä on kerrottavaa, kun pääsee munan päätä koskemaan. Ai saakeli, tää jännittää. Varovasti. Fair play, fair play. Ja Anna minä. siinä on sulle. Oletteko valmiita? Kato, siellä on Majorkan kannattajia, kun siellä on... Siellä on Espoo ja Vimo. Siinä tuli joku semmonen vähämielinen poika tai se joku vankilasta karannut kaveri tuli jorisemaan jotain outoja, niin... Hävinnyt ne joku ihmeen karvat tosta. Sinä kuule kaverin, niin hauska nähdä. Nyt on nimittäin ittees paremmassa seurassa kerran. Kiva nähdä, että sulla on kesätukka vai jotko Joensuusta. Täällä on todella paljon ihmisiä. Kyllä. Täällä on porukkaa hirveästi, että täällä on porukkaa kuin Olkiluodon rakennuksilla. Kun meillä on tiskirätin väistöviikot, niin minä laitan sen kanssa jäähylle tolleen samalla tavalla, niin 3 tunniksi parvekkeelle ja sanon, että... Kuka vastaa? Jokerit! Pieni muna! Iso sielu! No niin. Tänä iltana tämä suuri show siis huipentuu huikeaan finaaliin. Lähetyksen lopussa kruunataan vuoden 2011 sketsihahmo. Jäljellä on 2 finalistia, Munamies ja Timo Harjakainen. Ja te rakkaat katsojat, te päätätte, kumpi voittaa.